Ei se lähtenyt. Niin, no mä sitä just minkä takia niinkö Mä pistän kaikkea ei frapsi vähän. painanut. Jaha, tuolta tulee niin pase, siinä on kyllä miina. Milloin se yhtäkkiä kesken peli? Niinpä ei se oo mitenkään mahdollista. Se on pakko olla jotenkin käyttänyt tai jotain, koska Ai jos jaa, tää mulla on kaato. 5 vastaan 5, niin ei se voi 6. pelaajaksi päässä enää. Eikö minusta ikinä tullut mitään niinkö... Ei tässä oikeesti mitään järkeä pelata näitten kanssa. Tää on jotenkin ihan ihmeellistä kyllä nyt. Se tulee suoraan sitten sinne. Kun se näkee sinut, kato tämä toinen. Näitä vastaan kyllä ei enää seuraavaksi veetä, kun ne varmaan uudestaan. Ellei sitten joku halua paremman videon tästä. Juu. Näkyy tuo Matin pingekin. Tätä pitäisi tulla vastaan. Juu, se kertoo. Ei aika paljon varmaan. Miepä, että se kertoo jotenkin. Kato varmaan kirjoittamalla tai... Voi niilläkin videossa. Niin, eikö suostu lähteä pois? Niin se muutama Autoilla ottaa 3. 6. Ja ylhäällä 1. Autolla 2 ja ylhäällä 1. Se vähän riippuu tapoista. Niin, mutta vielä 1 rundi. Onko ne vielä siellä? Ei näy. Oho, on se jossain bugissa. Jep. Onko video Tulee päällä? molempiin suuntiin. Tietää tulla. Se on tullut heti, kun se on sanonut, että minä on siellä, niin se tulee. Se tulee ensimmäisenä teillä siellä. Autolta tuli, meni takaisin. Ottakaa 1 pois ja istukaa. Niin tietääkö se kertoo? On yksi on siinä ylhäällä ampuulla. Ui perse. Hyvä. Yksi oli meidän pasel päin. Tietää. Tai siis riittää. Älä istu siinä, mä en näe sitä sit, jos se tulee. Voittais tämän nyt, niin jos hyvä. Tai Travi. Jep. Se pystyy kertomaan paljon HP:tä ja kaikkea. Kyllä. Tohon mä osuin kerran. Jep.
ei siinä muuten niinkö mitään. Mut se vaihtui, että meitä oli 5 pelissä ja se tuli 6 ja sieltä oli 5 vastaan 5. Se on niinku se kaikesta. Ja mulla ei ikinä tapahtunut tuolla lailla. Sitten kun tulee vasta 3. rundilla, niin onko se mahdollista enää? Jep. Miksi yhden pitäisi lähteä? Mutta voihan se tehdä myöhemminkin. Joo. Pelataan tää nyt tähän ja sitten tehdään. Bravo team wins. Vaikka oli aika epäreilu.